Tervetuloa mun In The Bag-videolle. Ensimmäisenä mut löytyy bagista Tavis Timo, luottovalinta niin kokeneelle harrastajalle kuin aloittelijallekin. Löytyy kullan värisenä. Vastaa niitä lupauksia, mitä Sampsa niin antaa. Että itse asiassa se niin ruokkii miettimään jopa sitä, niin kuin, että mitä muuta kaikkea voisi niin sitä omasta toiminnasta niin kertoa. Että itselle se oli ainakin semmoinen niin silmiä avaava kokemus. No Sampsahan vetäisi ässän siinä ihassa. Se Ota, kysy uudestaan.